Ei,
vielä nosta. Näin nosta. Täällä on kaksi ykkönen siellä ylhäällä kuin meillä. Mene sinne, Jere, hae hyvä paikka sä. Hyvä ajan, hyvä ajan. Hyvä juoma. Vaja. Äskökin oli ihan jees, ennen kuin teet hyvän liikkeen. Hyvin pietettiin palloa. Hyvä. Voitko Karlo ottaa vähän vauhtia ja hae kunnon kantti sieltä? Sopikaa jotakin siihen. Älä Ville, ei Ville, ei. Se pitää tulla kämmenelle sulle se veto. Hyvä Emi. Hyvä Emi. Nimi keskustaa siitä, se ei syötä, eihän. Auta. Auta. Ei se on siihen. Yes. Kyllä se ei mene, pitää olla laajan puolella, sinne se syöttö tulee aina. Hyvä avaus, Karlo oli. Jimmy, nyt oli hyvin kuulunut. Hyvä Jere, nyt esille vaan Jere sieltä. Puhu Jona. Puhu Etu. Ja kunnon vauhti sille kantille.
Hyvä pojat, täällä nyt niin kuin yhden kerran tiputettiin viivaa, pallo liikkuu hienosti, tuli heti sieltä vetopaikka. Mulla pitää saa maskia. Nimi ei kyllä hoita, me maski on paljon. Tää on yhden toisen laitunut maskissa. Niille pitää voida syöttää, kun pallo kulmassa toiselle laitunille pitää voida syöttää. Keskusta! Niille keskusta! Hyvä nimi, Rauha, omi sanoo. Jatkaa vaan, Marko.